Jakso 12. Jälkikäsittely. Tässä jaksossa käydään läpi jälkikäsittelyä, eli niitä muutoksia, mitä sä voit tehdä sun kuvalle jälkikäteen koneella, jotta siitä tulee vielä parempi ja ehkä semmonen, mitä sä oot hakenut jo siinä kuvattaessa. Nämä softat, joita tää tekee, niin osa on ilmaisia, osa maksaa, mutta suurin osa on englanninkielisiä, joten aina kun mä selitän tässä videon aikana jotain efektiä, niin tähän tulee se englanninkielinen nimi sille efektille, että sä löydät sen siellä sun ohjelmasta. Mä saatan puhua suomenkielisellä nimillä, jotta sä ymmärrät, mistä puhutaan, mutta tälleesti sä sitten saat kuitenkin se, mitä sä haet sieltä ohjelmasta. Se ensimmäinen normaalein muokkaaminen, mitä ihmiset tekee kuvalle, on kroppaaminen, eli rajaaminen. Eli otetaan tuolta vaikka kulmista tätä ja todetaan, että me halutaan vähän tiiviimmäksi se. Joo, ja sitten me todetaan, että no, ei toi nyt oikeastaan tarvii. No kokeillaan vielä, että jos sitä vääntäisi vinoa, että tulisiko siinä joku jännä efekti. Todetaan, että ei, toi näyttää vaan ihan hirveältä. Ja päästetään se kroppaus takaisin sinne, niin meni kulmat. Ja todetaan, että kaikissa tilanteissa, totta kai paras rajaus on se, että jos sä kuvaat jo oikeassa rajauksessa, sun ei tarvii jälkikäteen rajata. Mutta jos sulla on mennyt vähän horisontti vinoon, vaikka sä et haluisi, että se menisi vinoon tai mitä tahansa, tälleen saat helposti korjattua. Sä saat myös vaihdettua kuvan kuvasuhdetta. Eli esimerkiksi nyt tästä voit tehdä vaikka 1:1:4 tästä mun kuvasta, jos haluat laittaa Instagramiin mun kuvan. No, jos et halua laittaa Instagramiin, niin sä voit myös käyttää 16:9. No, se on tässä videossa jo valmiina. Tai 2:3 tai mitä ikinä sä haluat. Sä voit tehdä tästä jopa pystykuvan. Näin. Kroppaus on hirveän tärkeää ja itsellä tulee ehkä jälkikäteen kropattua edelleen joku 70% mun kuvista, että mä en ole enää hirveän tarkka tai vieläkään hirveän tarkka niissä rajauksissa jo kuvatessa, paljon tarkempi pitäisi olla. Sitten valkotasapaino on semmoinen yleinen juttu, mikä nyt on tullut digiajan myötä. Ennen filmissä oli se tietty valkotasapaino, ja jos sä kuvasit vaikka sisätiloissa, niin se tuli väärän värisenä se kuva ulos, ja sinne tuli jotain vihreitä tai jotain muuta vastaavaa. Mutta valkotasapaino digiaikana on paljon helpompi. On vaan liuku siellä ohjelmassa, jossa sä pystyt säätämään, että nyt mennään tänne ihan siniseen päin tai keltaiseen päin, lämpimämpään päin, ja todetaan, että jossain siellä on se valkoinen, joka näyttää valkoiselta. Esimerkiksi vaikka tämä näyttää valkoiselta nytten tässä kuvassa. Todetaan, että ehkä me halutaan tähän semmoista lämpimämpää ilmapiiriä tähän kuvaukseen, joten jätetään se pikkusen tuohon lämpimän puolelle se valkotasapaino, niin tulee semmoinen ehkä parempi fiilis tuohon kuvaan. Sitten tietenkin valotusta voi säätää, voi laittaa ylivalotusta. Tässä on nyt vaikka 3 aukkoa ylivalotusta, ette paljon enää näe. Tai sitten voitte laittaa 3 aukkoa alivalotusta. Kaikki näyttää kovin tummalta. Mitä tahansa tuosta välillä sä voit myös säätää tietenkin sen. Ja jos vaikka kuvatessa on jäänyt vahingossa alivalotus päälle, niin tää pelastaa monta kertaa. Toisaalta sä voit myös efektinä vähän ylivalottaa. Esimerkiksi mä haluaisin tässä tilanteessa vähän ylivalottaa, että tää efekti tai tää kuva näyttää semmoiselta, mitä mä haen. Sen lisäksi monet säätää kontrastia. Sehän on tuttu sana, mutta kameroissa ja valokuvauksessa se tarkoittaa sitä, että täällä kun kontrasti on tapissa, niin mustat on mustempia ja valkoiset on valkoisempia ja niiden välissä on vähemmän värejä, näyttää jyrkältä kuva. Ja me ei ehkä haluta, että se näyttää jyrkältä. Kokeillaan tätä toista päätä, noin. Siellä on taas sitten taas tämmöinen vähän niin kuin vaalea harso kaiken päällä, kun missään ei ole kontrastia. Emme sitäkään haluta tähän kuvaan. Molempia päitä voi käyttää efektinä jossain kuvassa, mutta tässä me halutaan semmoinen pikkuinen lisäkontrasti. Noin ikään. Sen lisäksi käydään läpi värikylläisyys, joka on se, että kuinka vahvat ne värit on tässä kuvassa.
värikylläisyyttä, kun laittaa tänne ihan täppiin, niin kaikki näyttää semmoiselta karkkimaailman väreiltä, eli kaikki värit on hirveän voimakkaita ja semmoisia kirkkaita. Ei niitä oikein, no, niitä voi käyttää taas voimakeinona, mutta en suosittele hirveästi. Toisessa päässä tietenkin on sitten mustavalkoinen kuva. Jotkut tykkää tästä puolesta välistä, että on semmoinen niinku haaleat värit tulee sieltä läpi vielä, mutta ei niinku paljon värejä näy. Tässä tilanteessa mä hakisin semmoista pikkusen vähän normaalia värikylläisempää kuvaa, eli tuohon noin jätetään tämä. Vignetointi on sitä, että kulmat pimenevät. Sitä tapahtuu vanhoilla linsseillä, kun kuvataan täysin auki, ja sitten toki sitä käytettiin jo maalaustaiteissa jo satoja vuosia sitten. Tuomaan se kuvan fokus siihen keskelle ja siinä keskialalle oleviin juttuihin. Vignetointi on ihan mukava efekti. Sitä on vaarana, että sitä käyttää liikaa. Esimerkiksi nyt laittaa vignetin näin vahvaksi, niin se näyttää vaan mun mielestä ihan hölmöltä tässä tilanteessa. Toki sitä voi laittaa vielä vahvemmaksi, joka nyt on jo, en keksi oikein käyttöä tämmöiselle vignetille, mutta sitten se voi jättää tuommoiselle ihan pieneksi haaleeksi, mutta tuomaan kuitenkin sitä tänne keskustaan sitä fokusta. Mä en tiedä, tarvitaanko tähän kuvaan vignettiä. Otetaan se pois, noin. Joo, ei me sitä tarvita. Otetaanpa sitten seuraava. Eli liukuväri, gradientit, tämäkin on aika yleisesti käytetty. Se tarkoittaa sitä, että sä piirrät siihen sun kuvaan tavallaan viivan, josta sitten toisessa päässä on se liun efekti 1 ja toisessa päässä on se liun efekti 2 ja sitten se tekee sen siinä tasaisesti sillä välillä sen efekti vahvistuu. Tässä tapauksessa mä tykkään tuosta ikkunavalosta, mikä meillä on, ja mä haluaisin vähän ehkä enemmän korostaa vielä sitä, joten mä laitan tänne yläkulmaan semmoisen 1,5 aukkoa ylivalottavan pisteen ja tänne semmoisen 1 aukon alivalottavan pisteen tuonne kulmaan, ja sitten tästä ilmestyy se liuku, joka lisää tätä valoisuuden tunnetta tuolta ikkunasta. Sen lisäksi, jos sä haluat tehdä jotain monimutkaisempaa, niin sä joudut menemään Photoshopiin tai Gimppiin ja lisäämään leijereitä ja tekemään monimutkaisempia asioita, mutta ei niitä tässä peruskurssilla tarvitse käydä, ne olkoot sitten myöhempien aikojen ongelmia. Nyt näytän tässä vielä sen alkutilanteen. Tämmönen oli kuva aluksi. Ja nyt tässä on tää lopputilanne. Aika monta pientä muutosta. Kuva näyttää mun mielestä ehkä enemmän siltä, mitä me haettiin. Mä oon tyytyväinen. Sä voit tehdä näin jokaiselle kuvalle. Totta kai siinä menee aikaa, mutta valokuvaus on harrastus, johon kuuluu mennä aika. Jokaisessa järkkärissä on tämmösiä eri kuvanlaatuja. Siellä on tämmöistä basicia, normaalia, finea ja sen lisäksi sieltä ilmestyy tämmöinen yhtäkkiä RAW-tiedoston myötä, eli raaka kuva. Mitä se tarkoittaa? No noi kaikki muut on eri JPG-muotoja, joka tarkoittaa, että siinä vähän paranee kuvanlaatu kussakin, mutta toi raaka kuva on nimensä mukaisesti raaka kuva, eli sinne tulee kaikki mahdollinen tieto, mitä kamera pystyy tallentamaan. Se jää siihen yhdelle tiedostolle, mikä tarkoittaa, että se on huomattavasti isompi tiedosto, raskaampi tiedosto kuin ne JPG-kuvat, mitä kamera voisi suoraan ottaa. Mutta siinä on huomattavasti paljon enemmän jälkikäsittelyyn pelivaraa, siellä on enemmän sävyjä, siellä on kaikkea enemmän. Eli jos sä haluat tehdä sun kuvilla jotain jälkikäteen, siis jotain semmoista niin kuin isompaa projektia tai haluat niin kuin sitä täydellisintä jälkeä, niin kuvaa raakatiedostoa. Jos sä haluat kevyttä, haluat, että sun kone ei kyykkää, kuvaa sitä JPEGiä ja sitten sä et kyllä hirveästi voi jälkikäsitelläkään, koska se JPEG ei tykkää siitä hirveästi, että sitä jälkikäsitellään. Kasperi! Tästä tulee joskus ehkä lisäjakso, en tiedä. Kerrotaan enemmän syvällisemmin, että mitä nämä erot on. Mutta ihan nyrkkisääntönä, että jos haluat tosissaan kuvata, niin kuvaa raakaa, niin sitten sä pystyt jälkikäsittelemään sitä. Ja jos nyt on semmoinen tilanne jossain, että ei ole niin väliä niillä kuvilla, kunhan vaan ne jää talteen jossain pikkumuodossa, heität ne Facebookiin, niin kuvaa JPEGiä.
Millä ohjelmistolla kaikkea tätä jälkikäsittelyä nyt sitten tehdään? No tietenkin Windowsissa ja Macissa on sisäisiä ohjelmistoja, joista iPhoto on niin kuin puolikelvollinen, mutta ei oikeastaan sinnekään kannata. Kirjasto paisuu ja siitä tulee hirveän raskas ohjelma. Ei sitä ehkä kannata. Mitä me suositellaan on RAW Therapy, koska se on ilmainen, se on open source. Siitä löytyy suomenkielinen versio ja se toimii Macillä ja Windowsilla. Se ohjelmisto on kuitenkin käytössä lähinnä harrastajilla, eli ammattilaiset käyttää jälkikäsittelyyn Lightroomia tai Aperturea Macille, joka molemmat on erittäin hyviä softia. Lightroom on tällä hetkellä suositumpi ja sinne löytyy paljon enemmän plugineja, joilla voi tehdä kaikennäköistä mukavaa touhua. Ja siitä tulee aika tasaiseen tahtiin päivitettyjä versioita. Sen lisäksi voi mennä sinne fotomanipulaation puolelle, jolloin GIMP on se open source-versio. Ja Photoshop on tietenkin se pyhä äitin kraalimallia, joka sitten taas maksaa tinaa, mutta on kaikista paras ja siellä on eniten tutoriaaleja netissä ja niin edespäin. Mutta näytetään tähän nyt loppuun vielä, että miten ne alkuvideossa esitetyt säädöt, miten ne esimerkiksi löytyy Lightroomissa, nämä kaikki jälkikäsittelysoftat näyttää suunnilleen samalta ja siellä on samanlaiset slideri-ideat, joten se, että me näytetään se Lightroomissa, niin varmaan auttaa sua myös muissa ohjelmistoissa, jos niitä valitset. Ensiksi tietenkin pitää avata tämä Lightroom-ohjelmisto koneella. Ja tässä on Lightroom 5, jonka sä saat 30 päivän version ilmatteeksi Adoben sivuilta. Ja sen jälkeen sitten voit valita, että ostatko sen vai etkö osta. Sun pitää valita kortilta tai mistä ikinä sulla nyt ne kuvat onkaan ja lisätä ne tähän ohjelmaan. Eli ne lisätty tähän Lightroomiin, Lightroomin kirjastoon, niin sen jälkeen sulla on niin kun helposti näet kaikki niiden tiedot ja pystyt ruveta niitä kehittämään tuolta develop-osiosta. Sanahan tulee tietenkin filmiajoilta. Rajaaminen on helppoa, sä voit painaa rajaustyökalua ja sitten vaan vetää kulmista, taikka sitten sä voit suorista kuvan helposti, ottaa tuommoinen viivain ja laittaa sen joko horisontaalisen tai vertikaalisen viivan mukaan ja sitten automaattisesti suoristuu kuva. Sen lisäksi sä voit vaihtaa kuvasuhdetta, 1:1 esimerkiksi, taikka sitten ihan se sama 2:3, mikä se oli kamerassa. Sitten päästään valkotasapainoon, mikä on digitaalisen ajan yksi isoimpia ongelmia ja sen takia kannattaa tätä RAWia kuvailla, koska se on helpointa ottaa vain valkoinen tai keskiharmaa tai musta piste ja tuolla pipetillä painaa sitä ja saa oikean valkotasapaino. Yli- ja alivalottaminen tapahtuu tästä exposure-liuusta ja siitä on helppo sitten nähdä, että mikä on sopiva. Kontrastiakin saa lisättyä ylös tai alaspäin ja sehän on hirveän kiva, kun niin kuin pystyy itse silmällä näkemään, että mitä siinä tekee koko ajan ja miltenkä näkään sen kuvan haluaa ja mikä oli ehkä myös realistisinta siihen aikaan. Saturaatiolla saa lisää värimaailmaa, mutta sitä ei suositella hirveästi, koska ainakaan printeissä ne ei toimi ylisaturoituneet kuvat kovin hyvin. Vibranssi on vähän sama asia, mutta vähän erilaisella käppyrällä, että miten se tapahtuu. Sitä voi ehkä vähän turvallisemmin vaihella kuin saturaatiota. Sitten on Curves, joka on tämmöinen säätötyökalu, jolla sitten sä saat tosi hyvän hallinnan kaikkeen, mitä sä teet, jos sä osaat sitä käyttää. Jos sä sitä et osaa käyttää, niin siinä on silleen kiva, että sä voit vaihella sitä ja kokeilla ja katsoa tuloksia. Mutta sen kannattaa opetella, koska se on kaikista monipuolisin työkalu oikeastaan, mitä on. Sitten meillä on kaikennäköisiä muita juttuja, esimerkiksi vaikka tämä vignetöinti. Sillä saa kulmista tummennettua kuvaa jälkikäteen tai vaalennettua, jos esimerkiksi linssissä on kovin paha vignetöinti ja haluaa korjailla sitä. Vignetöintiä voi myös muuttaa muotoa ja sen keskipistettä ja pyöreyttä ja sen paksuutta ja kaikkea muuta mahdollista. Näissä on se niin kuin totaalinen säätövara, minkä sä saat, niin on mukava. Tuolla on kaikennäköisiä monipuolisia lisäjuttuja, mutta niistä nyt ei hirveästi ehitä menemään muuta. Mutta käytetään nyt läpi tämä esimerkiksi, miten toimisi graduaalifiltteri. Eli tuolta
reunasta voidaan vetää tämä filtteri päälle. Ja se tekee niin, että vasemmassa reunassa se on täysin päälle ja oikealla reunassa se sitten on täysin pois päältä. Sitten kun on kuva valmis, laitetaan exportti käyntiin, eli se kuva pitää vielä ottaa pois tästä ohjelmasta ja mieluusti semmoiseen muotoon, että sen saa sitten helposti kavereille jaettua ja nettiin, eli JPG:ksi ne RAW-kuvat, kun ei oikein hyvin liiku. Sä saat myös helposti valittua sen koon, minkä sä haluat, ja kaikkea muuta voit laittaa sinne omaa signeerausta tai muuta mukavaa. Sitten kuva vaan ulos ja se onkin valmis. Exportti näkyy tuolla vasemmassa yläkulmassa. Jos sulla on paljon kuvia, niin se raksuttaa jonkin aikaa. Tässä 12 jaksossa käydään läksyssä tietenkin läpi jälkikäsittelyä, niin kuin olettaa saattaa. Jälkikäsittelyä varten tarvitset raakakuvan. Jos oot jo kuvannut raakakuvaa, niin jes, tässä läksyssä sun ei tarvi siitä omalta koneeltasi mihinkään lähteä, mutta jos et oo, niin kohti metsää käy tiesi tai mitä tahansa ja käyt kuvailemassa oravia tai mitä tahansa. Ainakin yksi raakakuva elämässä ne otat, jos ei muuten. Ja nythän meillä kaikilla on jo se raakakuva, koska sä kävit siellä metsässä ja tulit takaisin. Ja nyt me lähdetään sitä työstämään. Mihin me lähdetään sitä työstämään? No, ihan sama. Kunhan lähdet jälkikäsittelemään sitä, sä voit tehdä siitä tosi överin mustavalko jättikontrastisen, taikka sä voit tehdä siitä ihan semmoisen laimeen, vähän aidomman näköinen kuin mitä se silloin kuvatessa oli sun silmään, taikka jotenkin tälleesti. Ihan mitä se huvittaa, laitat ne Flickrin tagillä kamerakoulu läksy 12, siis sen alkuperäisen rajaamattoman niin kuin normaalin kuvan ja sitten sen sun jälkikäsittelyyn kuvan. Ja jos jaksat vielä sinne jälkikäsittelyyn kuvaan laittaa, että mitä muutoksia teit, minkä takia päätit tehdä niitä, niin siitä tykkää meidän raati, joka sitten sitä suurinta lahjakorttia silloin lopuksi kaikkien läksyjen tehneiden kesken valitsee, että kuka hoiti läksynsä kaikista parhaiten. Ensi jaksossa käymme läpi huoltoa ja ylläpitoa. Outoja sanoja, niin kuin tässä yhteydessä onko? En tiedä. Katso ensi kerralla, mitä ne tarkoittaa. Sä näet edelleen kamerassa. Näin. Just oli otos noin lähellä, että mä olisin saanut se purkki. Oli siinä alussakin. No oh my sad life. Mä oon jäämään. Aamut ei oo hyviä mulle. Ne kohtele minua suopeasti.